Kaivan sen katkenneen sylinterin sieltä helvettiin. On niin, älä ristä. Cover me, I'm reloading! Jep. 10-4. Ui, suokalko oli yksi. Let's go. Täällä on yksi oma eessä. 2. Lippu taitaa olla meillä. Varovasti. Riikko nyt lipun oikealla puolella. Näin kuuluu. Onks päällä? Noniin. Riikko nyt lipun oikealla puolella. Ymmärtääkö hän, että me ollaan rekla? Siis minä ja Sasha. Minä ja Sasha lipun oikealla puolella. Ei näy ketään vielä. Ota vähän ilmaa, radio niin kuuluu. Hei Jaakko, ilmoita noista jätkistä. 3 jätkää. Vielä nopeasti. 3 omaa meni harjulle, älkää ampuko niitä. Mulla on harjupuolin päällä. Mulla on mykkä nyt. Noin. Close enough. En, se meni niin hiljaiselle kuin se voi. Oikeesti olla paljon aseita kantaa. Ei paljon. Vaikea ampua, kun et tiedä mihin se tähtää. Mikä mä en ollutkaan sen. Notskipaikat on tyhjä. On tässä puhelin. Vittu. Vittu vois. Tää on kätevä toi tasku. Ollaan 10 minaa hiljaa, kuten ilmoitin. On suotu vaihtaa kanavaakin, mutta... No katsoks sen saa nopeasti se päällekin sitten kerran kun sä otat sen käteen. Ei tarvitse mitään kanavaa rupea lukkoja sammuttelee. Ei mulla on lukkoa päällä. Mulla on. Pitääkö eteenpäin? Otan ehkä jossain kummulla äijä. Selvä. Onks tähän ampuu? Kummulla vetää. Näinkö oikealta notskipaikan kautta kylkee? Info. Edestä suoraan. Taas tippuu. Joku sai sen. En minä ainakaan. Ääntäkö flänkään oikealla? Se on hyvä kun nää Pro Tactical MLG jenkit vetää tuolla kauhealla metalilla. Niin pitää vetää. Niin pitää. Siellähän metelän ihan omat tiedot siitä meidän. Ei silmiä. Tyhjältä näyttää. Se kummun takan taitaa olla.
Mä kyllä voisin lähteä alas, alhaalta ränkkään. Oo. Ylhäällä on omat suojaamassa. Ottaa liekkiä sinne. Näyttää osumaan sinne. Harjulle menee juu. Ehkä se menee tossa tonne. Noin vaan sitten keskellä tohon suojille sitten kammotaan tonne. On keskellä porukkaa omia muutenkin. No niin. Jos harjut olisi tyhjät, niin olisi aika jäbä mennä sinne vaan ampuun porukkaa kukkuloilla. Pitäisikö kokeilla? Harjulle ja sitten sinne. Kun nuo omat vetää tuolla eellä nyt, niin pääsisi helposti. Nyt me ei saanut kärkeä kiinni kunnolla. Ei, me juostaan vaan suoraan tonne polulle harjulle ja vedetään siellä polun päältä porukkaa tonne kukkuloille. Sä saat nyt päättää. Mennäänkö me tosta alhaalta vai tuolta ylhäältä? No, let's go. Periaatteessa voisi toisaalta sinne ylhäällä ammutaan koko ajan. Ylhäältä me voidaan Jep. Ei silmiin. Edestä suoraan. Hän näet tästä. Joo, näkyy. Sitten kun noilla ei voi kertoa mitenkä. No kun noi ei oo meidän skuodis. Mä ammun sinne vähän sarjaa. Niin. Lähti perääntyy. Liikkeellä. Lähtee alaspäin. Lähti kukkuloille tai... Lähetäänkö tonne alas? Voidaanko me periaatteessa tää lippua tässä? No kukkuloilla me on tosiaan hyvin mennä tuohon alas. Meillä on respat. Jääks tää kattoo? Jaakko. Jääks tähän kattoo tuota suoraan? Mitä? Ai mun pitää katsoa suoraan. Juu. Tässä on omia vaviolisia. Aika lähellä. Yksi ainakin tippu. Juu. Se on kaksi vielä. Yksi lähti perääntyessä tatalla. Esa jäljellä siinä pusikossa. Joo, tippu. Häh? Varmaa. Mä nyt kurkkaa vähän. Info. Ei silmiin. Kerro, jos syttyy vaaralliseksi. Ai, kato. Ne pääsee oikeesti lipulle kävellen. Tässä on niinku suora linja. Jaakko, tuu tähän kattoo vaan. Tässäkin toi jätkä käveli suoraan kylästä tohon suojalle. Kato jo. Onko? Kukkuloiden välissä on joku. Onko? Info, missä se on? Mä en halua nousta ylös, kun no, muualtakin näkyy. Tää. Mulla ei silmiä siinä.
pellin takana vai? Pellin takana. Nyt mä en näe missä on. Ai tuolla ei oo näkyy liikkeellä. Ja akku loppuu, kiva. Nattii. Mahtavaa kunnossa tulla tää lataukseen illalla. Kukkuloilla. Saan yhden, siellä on yksi vielä. Lataa. Kohta haette sitä pistoolia ja sitten tästä loppuu akku. No, enää, kun tässä loppuu akku tuossa. Joku nyt laskeutuu tänne. Kadetsi. Ei. Häiritsee tää kun loppuu akku. Se on vähän. No, ei vittu tästä yhtään mitä, siellä on ainakin 2 jätkää. Mut tossa. Tuo ampuu. Tossa on varmaan joku Esa tai joku. Tuo ampuu vittu. Siinä pressun vasemmalla puolella on yksi jätkä siellä kummun takana. Sitä vasemmalle kadetsi on maassa. Suoraan sen pää näkyy. Kadetsi, sä oot kadetsi, hyvä. Sä oot kadetsi. En osunut. Etkö? En. En se minäkään ollut. Tai sitten minä. Kari. Häh? Niin. Onko? Nätti. Lähde juokseen selkään, mä suojaan, mä ammun suojatulta. Lähde nyt oikeesti. Keltainen. Se yksi jätkä ihan sen kummun vasemmalla puolella. Pressusta vähän vasemmalle. Sulla on pistooli vielä mukana. Hyvä. Onko silmät? Hyvä. Hyvä silti. Se on 2 jätkää. Sain yhden. Ei, tippuko? Ampuu. Sä voit tietenkin ottaa tuon AK ja suojata. Niin. Akku loppuu ihan just. Ei. Reportoit tää sinne. Ottaa pistoolin varaus. Mitä mä reportoin? Me ollaan saatu about 10 tyyppiä tiputettua lipun läheisyydestä ja kummuilta. Onko lippu meillä? Eelis, onko lippu meillä? Mitä? Minkä värinen lippu? Selvä, me ollaan Jaakon kanssa nyt täällä Notskipaikalla oltu ampumassa niitä kylkeä. Pyydänkö mä jonkun tänne mun tilalle?
Kiinnittelen siihen, että me lähdetään sinne meidän pistoon. No kun sä tarvit oikeesti jonkun rynkyn tähän viereen. Tänne sinne, että vois lähettää tässä, jos kaken tänne. Talon ja Möykkylän välissä on koko ajan. Talon ja Möykkylän välissä koko ajan. Eelis, onko kake vielä siellä? En tiedä. Nyt pitää nyt tulee taas moro. Voitko lähettää kakeen notskipaikalle, kun näet se? Peli loppuu ihan kohta tässä. Tarvittais vähän tukea tänne notskipaikalle. Sanoit, että loppuu akku Shassalta loppuu akku aseesta. aseesta. Nähtiin. Mörkö nähty kummuilla. Kake tarvii radio. Tää on oikeesti tosi rasittava AK selässä. Ei se auta, kun se on sitten vaan vielä rasittavampi. Menenkö tohon L-bunkerille? Ai niin sä et voi, sulla on toi. Menenkö mä siihen? Mä katon, ettei siellä oo ketään. Katso, mä tuosta siihen. Onko se ne ampumat, jos mä nousen tuohon? Voi vittu Harjulta. Harju! Joo, tulee muuten kuulla ihan nätisti tänne asti. Reportoi Eelikselle. Keltainen! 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 Mitä te teette? Notskipaikalla olisi hyvä paikka. Joo, mä huomasin. Menkää tonne pusikkoon oikealle. Sillä te näette ton L-bunkerin taakse, siitä on hyvä napsi, kun ne nousee. Mä yritän menen tonne. En tiedä! Epe, missä Epe? Oi vittu! Loppu akku aseesta ja Harjulta tulee. Siellä nousee, pistä kylmäksi, siellä vittu menee. Mä lähden juokseen vittu. Aku! Tuu mukaan! Tuu! Mukaan vaan! Varo! Osumaan! Akkukin loppuu aseesta. Akku loppuu aseesta. Ota mun ase. Hävittiin. Nätisti pidetty. Tossa. Pistä kylmäks ne. Kai se on täynnä. Ei oo Jaakkokaan ampunut. No niin. Kaikki hei eteenpäin. Akku loppu. Kolmekymmentä sekuntia jätkät. Piskää menoks vaan. Hyvä edes! Ei jäädä tulee makaamaan. Eli mä tuun. Noniin.
30